parempi tästä noin niinku, ois se niinku 3-4 terävää astetta vaan rullaa. Eikä tuo tuota usille eravasta ne puoleen kenttäin. Eli vielä hetkiä vaan et tuomarin kaapelle kentälle. Täällä on. Vastassa on Lehmon pallo. Kontiolahden Lehmon kylän oma palloseura. Joo, tää on 77 perustettu firma ja äsken oli toinen Lehpa pelas tossa aikaisemman pelin ja niillä oli tommonen oranssi mustaasu ja tää on Lehpa punainen, niin näin on sitten punainen toi, mikä oli edellisellä joukkueella oranssi. Niin sille joukkueita löytyy täällä Lehmon kylästä. Tässä nyt samalla lailla kuin viime vuonnahan ottanut viivästä erittäin paljon. Lähinnä sen takia, että kentät oli kyllä vapaana ja joukkueet valmiina, mutta tuomari puuttu. Muistaakseni jossain pelissä siellä oli jostain valmiina joku sivurialta hyppäämään pillisuussa kentällä tuomarilla, mutta lopulta sieltä sitten löytyy aina se tuomari. Ja miten se on mahdollista, että sama virhe toistuu. Nyt sieltä tulee, eli toiselta kentältä tulee tähän. Pystyykö pilli ei ole taskussa? Ja pallo puuttuu. Ihan varmaan pilli. Nyt tuomari lähti hakemaan pelipalloa vielä tuolta noin aika kaukaa tuomareiden taukotuvalta. Siellä on varmaan herätys toimi siellä taukotuvalla, kun ne aina sille. Takana olevalla kentällä jo peli lähti käyntiin. Ja Phoenix. Siellä on Phoenix hommannut tommosen. Mikä tuo Marja Purvarin, että tommonen roosanauha peli asuu. JJK onkin joutui nöyrtymään pelaamaan niillä haaleen vaaleen punaisilla silloin. Jossain vaiheessa kun yhteiskunta vastuuta heräteltiin, mikä ei sitten rahaa pikkaa tullut kastaa, mutta semmoset hailakat vaaleen punaiset niillä oli siltä päästä. JJK:lla siis jalkapallossa. Joo, sen väriset mitkä saa kun laittaa valkoiset ja punaiset pelipajat samaan aikaan pesukoneeseen, niin sit tulee suunnilleen sen värinen mikä oli JJK. Joo. Vain. Se on ihan hyvä markkinointikin. On. Roosanauha niin. Se joo. On hyötykäyttäjä näkin. Mainokset näkyy hyvin siitä väristä. Jahas, ja sitten on ottelu valmiina alkamaan. Lehto punainen, Lehmon kylän pallo. Ja
JPS. Pakko tehdä. Ei, jos ei halua. Ei vaikka. Nyt tuli jo nyt pohdit semmonen optinen harha, että näet, että se oli jo sisällä. Ja... No niin, ottelu 10 minuuttia ainoastaan ollaan nyt myöhässä tästä pelin alusta. Ja 5:25 näyttää kello kamerassa. Lähti peli käyntiin. Vahvasti Lehmo aloittaa pelin. Saa sivurajan heti alkuun. Ajattelin kerran kävit koittaa. Aatu ottaa pallon hyppysiinsä ja sitten peli leveelle. Sieltä Eetun kautta pelataan alhaalta. Eetu takaisin Aatulle, Aatu Emilille. Emil syöttää Eelille hyvän syötön tuonne laittaa, mutta kerkee Eeli siihen palloon. Sitten maalille ja siellä onkin jo Rasmus lataa ei. Maalivahin takapuoleen osu. Lähti voi hyvä. Ja pallo sivureasta yli. Lehpan sivuraja. Tulossa ihan vaarallisen näköinen tilanne. Menee. Eeli avaa pitkälle Rasmukselle. Rasmus laittaa Eelille. Eemilille laittaa, mutta... Ei ihan Eemilille asti mennä. Sinulla JPS johtaa. Ei kolla sääri toi. Ja 4 minuuttia pelaa. Just sai syötettyä Lehpaa pallon omilleen. Hyvä Aleksi.
ja JPS:n sivuraja. Pistäpä nauhat kiinni siinä samalla kun heitä. Tuomo heittää hyvän pitkä, mutta menee päädystä yli. Sivun myötä. Toisaalta voisi ruveta koittaa semmoisia isoja vapaa-ajatuksia. Täällä tuulella vähän tuulen suuntaan. Niin on, niin tästä se levisi. Tuohon rankkialueen. Siihen hyvä kaatuminen. Eetu palauttaa pallon takaisin Lehkon alueelle. Nyt on JPS:n sivuraja. Pitkällä hakee Lehpa näitä avauksia. Aika hyvin ne palautuu kyllä takaisin tuosta noin sinne samalle puolelle. Pois. Syöttää Aleksille. Aleksi vaihtaa puolta. Ja Rasse tolppa. Nyt on Rassella kova vedo. Ja Eeli tulee ja kikkailee pallon maahan. Hyvä Eeli! Hyvä Eeli! 2-0. JPS johtaa. Käykö venäläisille rakennustyömiä? Nyt on Huukolla hyvä liike ylös, syöttää Eelille laittaa. Eeli, oi oi, ei aivan saa Aleksi jalkaa väliin siihen. Siinä oli lähellä toinen maali. Nyt on Lehpolla paha paikka. Mutta siellä puolustajat Eetu ja Tuomo hoitaa tilanteen Lehpan kulmaan. Lyhyellä annetaan nopeasti. Ja paitsi on. Käyntiin. Eetu laittaa pitkän, siellä Aleksi sai pallon. Ja Aila taasee ohi. Eetulta hieno avaus. Nyt on Lukalla paikka pistää 2-0 ja näin. Luka sitten JPS 2-0 johto. Eli Rasse. 3-0 siis tilanne. Täällä on tarkat katsojat huomasivat tilanteen. Siinähän oli tosiaan Eli. Teki sen maalin tuossa välissä. Nyt tukee taas tuo hyvällä vauhdilla palloa, syöttää Eelille. Eeli lataa. Ja siitä niin JPS ei.
se meni lehpalle, vaikka sinne lehpan pelaaja pikkusen tökkäs palloa viime metreillä. Rauha, kun rauha, rauha. Leffan sivuraja. Mitä islantilaisia täällä on? Katsotaan peliä. Nyt eilillä pallo ja nyt on hukkaa. Ei. Siinä oli 3-1 tilanne. Severi välissä. Kuuku kaivaa palloa, ei saa sitä. Lehpo pitää pallon omillaan ja avaa pitkälle tuon maalille. Siellä tulee hyvin vastaan. Luka saa pallon vielä itse siitä. Katsoo minne voi syöttää. Pitää edelleen palloa, sitten syöttää Emilille. Emili lehpa sivureja. Oho, lehpa sivureja. Eetu sieltä lahtaa sen pallon naapurikentän puolelle ja vähän siinä Eetua hymyilyttääkin. Severi vetää ja maalivahti torjuu kulma JPS. Ei ollutkaan kulma. Jaa, se olikin Rasmus katto, että eihän se pallo yli ollutkaan ja kävi liipasemassa pallon maaliin. 5-0. Näytti kyllä siltä, että pallo kävi tuolla viivan yli, mutta... mutta tuomari ei ollut samalla silmällä liikenteessä. Ei se meitä haittaa. 5-0. Vieläkin pallopelissä. Täällä pikkusen katsotaan vissiin eri viivoja.
Nyt on JP:ssä sivuinen. Juuso! Juuso! Kyllä, Juuso, nyt se oli siellä, kun sulla jo melkein tulla katsomassa tuo pallo. Nyt on pahan näköinen tilanne tulossa Lehpalle. Mutta sieltä takaa Emil ei saanut palloa pois ja nyt on Aatula hommia. Aatu torjuu elettömästi pallon siitä. Ja, nyt se oli sivuraja. JP:ssä sivuraja. Hugo lattaa, mutta maalivahti torjuu. Pallaa ylös ja taittaa, ei, siinä törmää Hugo Lehmon pelaajaa ja Rasse käy. Sitten 6-0 tilanne. Pallo Eelillä. Eeli laittaa tuosta tuommoisen ovelan ulkosyrjää kierteen ja maalivahin kautta pallon kulmapotkuksi. Ja kukas tämmönen antaa Eeli sinne lopulta menee tuonne. Parisen minuuttia. Oi oi oi, siellä pallo pomppii jo. Maaliviiva tuntumassa. Eeli laittaa palloa. Maalivahti nyrkkeilee pallon ylös kulmaksi. JP:ssä kulmapotku toiselta puolelta. Taas tuuli voimistuu. Muuttanut pikkusen suuntaan. Hienosti pelaa pallon toisen kentän puolella. Oi oi, pahan näköinen. Ja puoli aika. Siinä otettiin 20 sekuntia pois nyt tuota myöhästymistä, eli pikkusen tässä kiristetään tahtia. Ensimmäinen puoliaika 6-0 JP:ssä.
Lehmonpojat menee pitää omaa palaveria ja JPS omaa palaveria tuonne. Hyvin maltillisesti Lehmon valmentaja kumminkin on tuolla, että ei oo mitään TPK Soccer Cupin tilanteita. Siellähän oli pari aika tiukkaakin valmentajaa sivurajalla. Tämä kalapaliikki aiheutti siellä yhdessä pelissä. Valmentaja, vastustaja valmentaja istuutu kentän reunalla ja ilmeisesti se istuminen kentän reunalla on kielletty. Ja siinä tuomari joutui parinkin otteeseen kehottamaan nousemaan ylös, mutta valmentaja ei suostunut nousemaan. Ja siinä jännitettiin, että mitenkä tässä käy. Terhän siellä oli myös sitten tää. Täällä on siistiä peliä ollut kyllä kaikin puoli tähän mennessä, kun on puolitoista peliä pelattu. Lämpimässä varustuksessa liikkuu. Lämpötila ei ole vähän alle 10 pyörii. Välillä aurinko ehkä pikkusen lämmittää, mutta toppatakki ei tällä kelillä ole yhtään liikkuu. Kesäkuuta. Joo, meillä ollaan kumminkin tämmöstä kesäkuuta eletään. Heinäkuussa ne helteet saa, kun suuri osa suomalaisista jää kesälaitumille. Opettajille hirveä paikka, kun muutkin jää lomille. Joo, Kuusmalla tilanteessa myös Lehpa on saanut yhden ylimääräisen pelaajan kentälle, eli siellä on 8 kenttäpelaajaa tällä hetkellä. Siinä hyppäs Lehman poika Aleksi reppuselkään ja hankalaksi meni tuo liikkuminen. Pappa JPS:lle siitä. Ja Eetu etäisyyksillä ollaan. Eetu siellä virittelee kohta. Makkaran kiilto silmissä tuota potkua. Ja osuisko nyt vihdoin? Vihdoin tämän kauden semmonen kova niitti tähän. Muuri asettelee siinä itseään. Antokin Aleksille tuo ja Aleksi maalivahti torjuu. Siinä ei Eetu laittanutkaan sitä suoraan, vaan siirti sen pallon tuonne muurin taakse Aleksille. Aleksi pääsi ihan hyvään paikkaan. Ahaa, näitä on harjoiteltu siis. Thank you.
7-0. Rasmukselle maalille. Ai ai ai, siinä oli lähellä taas. Kipässä sivureja. Edolf antamaan. Onnekkaasti pallo menee, ei ihan maaliasti. Siinä Rasmus puikkas palloa maalivahin puikoista, mutta ei ihan tarpeeksi kovaa. Ja maalivahti hienosti vielä taisteli palloa itselleen. Oho, siinä kamppas. Lehtopoika Tuomo jalat alta, mutta ei ollut vaikutusta peliin. Emil syöttää Eelille. Eeli laittaa toiselle puolelle. Siellä oli Aleksi. Aleksi pelaa itselleen pikkusen aikaa. Ja torjunnan kautta pallo ylärimaan ja siitä kulma JPS. Huuko menee sinne antamaan. Ja nyt ottaa nämä kulmamaalit itseään. Siihen pysähtyy Lehpan pelaajan pallo. Hienosti Tuomo tulee takaa, pelaa pallon sinne hyökkäysalueelle takaisin. Ja nyt se menee yli päätyrajasta ja JPS se kulma toiselta puolelta. Nyt sinne näyttää menevän Eetu antamaan. Mikä on Edolfin ratkaisu tähän? Hyvin tippuu maalille päähän, Aleksin päähän, mutta ei saa voimaa tuohon vartaloon pallon taakse ja maalivahti torjuu pallon. Hyvä vastaantulo taas. Sivureja. Ja Lehpan sivureja. Näitä tulee kohta seuraavaksi on kulma. Kenttä kesken. Joo.
hienosti Severi laittaa Hugolle. Hugo syöttö pikkusen taakse ja Eetu tulee putsaa pallosivureja yli Lehpan sivureja. Ja Lehpan sivureja. Aika monta sivureja tähän nyt on minuutin sisään tullut. Potkulla jatketaan. Jippäisen sivureja. Eili laittaa hyvän heiton Hugolle. Lehto käy ryöväämässä pallon pois. Saa pidettyä pallon kentällä vielä. Sitten oli hankala syöttö Aatulle, Lehpalla paikka. Maalilla on parikin pelaaja, mutta Tuomo pelaa hienosti. Hienosti pallon maaliviivalta pois. Mutta siitä Eetu kautta päätyrästä yli Lehpan kulmapotku. Miska menee antamaan. Miska pelaa lyhyellä varmaan Väinölle. Ei, maalille menee Väinö. Sinne pallo tulikin, mutta sieltä Aatu saa purettua pallon pois. 7-0 edelleen tilaa. Kukaan kerkee palloon. Ai, pelaa Lehpan kautta seinää itselleen, mutta ei suostunut siihen. Tuomo palauttaa palloa takaisin. Nyt on Severi pallossa, syöttää Eelille. Eeli laittaa kikat. Siinä oli hyvä paikka ja hyvä veto, mutta juoksu suuntaan lähti pallo. Se olisi pitänyt pikkusen sivulle saattaa nyt tuossa. Severi, Emil. Eli yrittää pistää Lukalle pystyyn. Rasmus vetää Aleksille pallon. Ja Severi melkein maaliin. Hyvin yhdellä kosketuksella pelaa Severi tuonne maalin suuntaan, eikä ollut kaukana. Hyvin taisteli Severi pallon JPS:lle. Nyt on hyvä näkö
kaveri saa pallon sinne toiseen laittaa. Luka ehtii siihen palloon hyvin. Saa harhautettua yhdelle lehmäpelaajan, mutta sitten pallo lehpa, JPS yli ja maalipotku. Paitsioa täyttää tuomari. 7-0 aika pitkään ollut tilanne nyt tässä. Aleksi lattaa. Hyvä veto lähti, mutta lehpa sai jalan väliin. Sivuraja JP. Hyvä heitto Eetulta. Lehkon pelaaja saa pään väliin. Rassi saa pallon pidettyä itse. Ja sitten JPS sivuraja. Nyt oli Tuomo jo lataamassa vastapallon, mutta siinä oli pelaaja. Nyt lähtee laukaus. Maalin Lehpan maalipotku. Siirtää pienen Rasmukselle. Rasmus taiteilee sieltä, ei ihan saa pettää. Huuko lataa. Ei kumminkaan lähde ihan toivotulaista laukausta. Maalipotku. Lukalle. Kuka siirtää? Maalivahti Liimaa. Nopealla avaa. Siellä ei nyt ollut lehpon poikia yhtään tuolla ylällä. Tässä on taas se alue paitsi, että periaatteessa voisi laittaa tänne kärkkymäänkin. Pelaaja tässä. Siirtää pallon Eetulle ja Eetu laittaa Rasmukselle ja Rasmus tekee maalin 8-0.
8-0. Nyt Hogwe kokeilee kaukaa. Hyvä veto lähtee, mutta menee ohi maan. Ja peliaika alkaa olemaan pikkuhiljaa loppumaisillaan. Näin. Ja 8-0 päättyy peli. Seuraava peli kello 17.00. Silloin, joo noin, nyt täytyy muistaa, että täällä Mikkelissä tämä peli myöhästyi jo 10 minuuttia, että se saattaa kertaantua tässä päivän mittaan. Mutta tavoitteena kello 17.00 Peppoa vastaan seuraava peli.